No, mä oon käynyt täällä itse asiassa jo ennen kuin mulla on ollut lapsia, niin me käytiin täällä kavereitten kanssa just viikonloppuisin paljon piknikillä. Sitten kun mä sain lapsia, niin mä muistin, että ai niin, että täällähän oli leikkipuistokin ja sitten me ollaan alettu vaan käymään täällä. No, tuossa leikkipuistossa on tosi hauska toi kiipeilyverkko, tai niin kuin lapset kutsuu sitä Spider-Man-verkoksi. Ja muutenkin toi leikkipuisto toimii mun mielestä tosi hyvin eri-ikäisten lasten kanssa. Et täällä on paljon niin kuin sellaisia ihan pikkutaaperoita ja sitten tollaisia vanhempia just, jotka tykkää kiipeillä tuossa telineessä. Mä en ole ikinä ennen huomannut, että täällä on tämmöinen lintujen ruokkimispaikka. Toki kesällä täällä on ihan hirveästi lintuja, mutta se oli ihana yllätys, että tällä ei talvellakin. Täällä on elämää ja kuhinaa tuolla pusikossa. Jos on vaikka keskustassa käymässä, niin tää on ihana semmonen pako siitä vilinästä, että vaikka tää on niin lähellä, niin tää on semmonen ihana rauhasa paikka. Ja miksei siis tulla ihan retkellekin tänne varta vasten. Ja sit kun tätä ympäröi tää meri ja voi katella näitä taloja täällä ympärillä ja veneitä ja muita, niin se tekee tästä paikasta ihan ainutlaatuisen.